istumaan tai ulos salista. Herra tuomari, tää on mun poika ja se haluaisi... Arvoisa oikeuden puheenjohtaja, pyydän hetken taukoa. Oikeus pitää 5 minuutin tauon. Mitä sä oikein yrität? Entä itse? Ensin sä raiskaat mut. Ja sen jälkeen muka puolustat mun isän avovaimoa oikeudessa. Mä en oo tehnyt mitään, mitä sä et ite oo halunnut. Ja mä en tiennyt, että sä tunnet Liisan. Sä valehtelet. Mä haluan nyt tehdä työni hyvin. Mut jos sä jatkat tota riehumista, niin mä järjestän sun läheisessä vankilaa. Ilman mitään sen suurempia tunnutuskia. Kiristät sä mua? Mitä täällä tapahtuu? Tohon mieheen ei voi luottaa. Jatkanko mä Liisan puolustamista vai en? Riippuu täysin sun pojastas. Kalle, mikä sua vaivaa? Valtteri oli just saamassa lautamiehettä tuomari Liisan puolelle. Ei tätä nyt voi keskeyttää. Jatkakaa sitten. Kiitos. Jenni sanoi, että mulla on lapsen pyörryttä kasvoissa. Mutta oikeasti se tarkoitti, että mä oon ällöttävä, löllyvä kasa. Mun pitää olla vahvempi. Tästä lähtien ei mitään ylimääräistä. Selkeät tavoitteet. Mä pystyn siihen. Mitä sä teet? Siis tää tippui sun laukusta ja aukesi itestään. Paljon se heit lukee? No tarpeeksi. Miks sä pidät kirjaa sun syömisestä? Mun syömiset ei kuulu sulle pätkääkään! Liisa Salo osallistui silloisen miehensä Mikaelin suunnittelemaan pankkiryöstöön. Mutta hän teki sen vastoin omaa tahtoa. Se siis tunnettu, Valtteri. Valitettavasti. Liisa Salo oli myös hyvin yhteistyöhalukas, kun poliisi alkoi selvittää hänen ex-miehensä rikoksen. Hänen motiivinaan ei ollut puhdistaa omaa mainettaan. Sillä hän tiesi, että hän joutui itsekin vastuuseen. Hänen motiivinaan oli saada oikeutta. Mikael Salo oli sadistinen ja manipuloiva rikollinen, joka uhkaili ja kiristi vaimoaan. Henkisen väkivallan lisäksi hän myös raiskasi vaimonsa. Tuollainen julmus jättää ihmiseen elinikäiset arvet. Inhimillisyyden nimissä en soisi Liisa Salolle enää yhtä enempää kärsimystä. Esitän, että hänet vapautetaan kaikista syytteistä. Vastahan mä alan lämmetä. Sitä paitsi, mä olin omassa esityksessäni paljon vähemmissä vaatteissa ja huomattavasti suuremman yleisön edessä. Joten ole hyvä ja jatka. Thank you.
Valtteri ei ainakaan jättänyt yhtään kiveä kääntämättä sun kärsimyksistäsi. No, olihan se rankkaa. Mutta nämä asiat oli vaan käytyä vielä kerran lävitse. Ai, hyvä kun tulit. Kiinnostaisi tietää, miksi sä vaadit meitä vaihtamaan lakimiestä? Saiko se sut puhuttua vapaaksi? No en mä tiedä vielä. Oikeuden päätökset tulee huomenna. No tuli tuomiota tai ei, niin siitä ei ainakaan voi Valtteria syyttää. Kyllä sä itsekin kuulit, miten loistavan loppupuheenvuoron se siellä salissa piti. Sitä vastoin, sinä häiritsit Valtteria kaiken näköisellä sähläyksellä. Mistä sä tunnet koko miehen? Valtteri on se, ketä mä tapailin. Oliko Valtteri sun ensirakkautesi? Joka aikoina oli Lauran työkaveri. Mä rakastuin Valtteriin. Ja olisin kertonut sullekin, mutta Valtteri halusi pitää asian salassa. Ja jätti mut. Entä nyt? No enää se ei salaile homoutta. Mutta? Kalle. Mitä Valtteri teki sulle? Voisiko tämä nyt jotenkin tulkita niin, että mä oon saanut anteeksi? Kyllä. Ja taisit saada jotain muutakin. Noi kun meidän hääpäivä olisi jo. Mä en malta odottaa. Mikä? Sä on muuten valinnut jo sun kaasu. Liisahan se on. Kai. Mitä kai? No sillä on se oikeudenkäynti. Mut kyllä se lupas silti auttaa mua. Sebastian. Vähän silmänruokkaa muillekin. Mä en häiritse kauaa. Joo. Tässä olis puku sulle häihin. Isäs vanhan puku. Me on vuokrattu jo mulle yks. Niinpä tietysti. Mä ajattelin vaan, että ois kiva kunnioittaa perinteitä. Aha. Kaunis ajatus. Kyllä Sebastian voi ainakin kokeilla sitä. Joo. Kiitos Sebastian. Tämä aihe on käsitelty ja se suhde on lopullisesti ohi. Kalle Parka. Kalle Parka. Sydänsuruja sillä vaan on. Sulla tässä on tiukempi paikka. No joo. Saas nähdä millainen tuomio siltä tulee. Mutta ainakin sä oot kaikessa yrittänyt. Ja samalla tavalla kuin Valtteri. Sehän puolusti sua siellä salissa niin upeasti, että... No... Mua surettaa tietysti Kallen puolesta. Mutta olis se nyt voinut pettymystään purkaa jossain muualla kuin oikeussalissa. No Kalle on ehkä yhtä dramaattinen luonne kuin isänsä. Miten? No sähän reagoit just tolleen voimakkaasti. Joskus se on ihan sietämätöntä. Mut yleensä se on ihan söpöä. Sitä mä vaan, että joko sä etit käydä hakemassa ne, joko sä etit... Voi ei, mä unohdin koko asian. Sen oikeudenkäynnin takia vai? Niin, no siis käsittely oli eilen. Me ollaan just nyt menossa kuuntelemaan tuomiota. Eiköhän se nyt ole parempi, että sä unohdat koko sen kaasuhomman. Tässä on ihan tarpeeksi jännättävää muutenkin.
Häät on huomenna. Huomenna mä saat olla vankilassa. Niin. Anteeksi. Kyllä mä nyt pärjään niiden kukkien kanssa ja kaiken muunkin. Oot sä varma? Joo joo. Siis Sebastianhan on hoitanut jo hääpaikan, eikä mulle jää kuin muutama pikkujuttu. Puku ja kukat ja catering, kaaso. Toivottavasti mä pääsen näkemään, kun te kaksi saatte toisenne. Hei, ei ne voi laittaa sua vankilaan. Sä oot mun paras ystävä. Ja ainoa. Jaa, Liisa, eiköhän me mennä. Anteeksi, mä luin sitä sun päiväkirjaa. Kyllä mä tiedän, että sä vaan velaat, että sä pääsit kertoa muillekin. Sitten voitte kaikki nauraa mulle yhdessä. Mikä sua vaivaa? Miksi kukaan haluis nauraa sulle? No mistä mä tiedän? Kaikki vaan hokee kokee, että syö. Kuka ei taju, että mä oikeesti haluun? Niin, koska ne haluaa, että sulla on kaikki hyvin. Sä oot niille tärkeä. Sä oot mulle tärkeä. Oikeus on valmis lukemaan tuomion jutussa numero 474-2367. Oikeus katsoo Liisa Salon syyttämäksi osallisuudesta varkauteen. Kuitenkin katsotaan syyllistyneen avunantoon samaisessa rikoksessa. Liisa Salo tuomitaan 6 kuukaudeksi ehdottomaan vankeuteen. Ettehän te voi! Liisa on kärsinyt jo ihan tarpeeksi! Hiljaisuutta! Mutta... Hiljaisuutta! Lieventävien asianhaarojen vuoksi tuomio muutetaan yhdyskuntapalveluksi. Sehän meni hyvin. Meni vai? Etköhän sä mieluummin tee pari kukatta töitä ja me illaks kotiin. Kuistutit vankilassa. No ei pidä paikkaansa. Mä tilasin valkoisen eri sävyjä ja tää kimppu on keltainen. Mulla on kuule parempi ehdotus. Unohtakaa koko juttu. Toimitusaika 3 päivää. Mitä sä meuhkaat täällä? Kuuluu aika hyvin tonne salin puolelle. Onko tämä kimppu sun mielestä valkoinen? Värisokeita koko porukka. Mä en edes tajua, miksi näistä häistä pitää hössöttää tällä tavalla. No et tietenkään tajua. Ketä muuta kiinnostaa, vaikka minä ja Sebastian mentäis naimisiin katuojassa perunasäkkeihin pukeutuneena ja rikkaruohot hääkimppuna. Eikö se kuitenkin tärkeintä ole se rakkaus? Sanois muuta. Tarjoilija! Pistäpä tälle huippujuristille parasta laatu-champagnea, mitä löytyy. Minä maksan! Enköhän mä oon palkkieni jo saanut. No, tuskin sä nyt champagne-lasiin syljät. Ei tulis mieleen. Hei, mä en joudukaan vankilaan. Eli mä pääsen sun häihin. Todella hienoa. Onneksi olkoon. Kiitos. Mä voitan lasillisen, mut sit mä vihdoinkin autan sua. Kiitos, mutta juhlissa vaan. Hääjärjestelyt on jo ihan kunnossa. No, oot sä varma? No tietenkin. Menkää nyt istumaan. Kalle, Kalle! Tuu onnittelemaan. Liisa selvisi yhdyskuntapalvelulla. Ilman Valtteria Liisalle olisi voinut käydä tosi huonosti. Sori, mä oon jo myöhässä mun potilastentistä. Onnea sulle, Liisa, tosi paljon. Kalle, odota. Kalle!
Kyllä mä ymmärrän, että sulla ja Valtterilla on välirikko. Mutta ei sun tarvitse silti epäkohtelias olla. Mä alan epäillä, että sä aiheutit koko ero. Mitä noin jo? No toi on tähti ja tuossa on sydän. Näyttää aika epämääräisiltä. No, mä olin pentun aika nirso. Mä olisin mieluiten vetänyt pelkkiä nakkeja, mut siinä mielestä se oli liian yksipuolista. Sit se keksi leikkaa hedelmistä tollasia kuvioita, että mä kiinnostuisin. Niin. Anna mennä. En mä niitä oo myrkyttänyt. Tehdäänkö diili? Millainen? Mä en kerro kenellekään siitä sun päiväkirjasta, jos sä lupaat himmaa tota sun diettiis. Ja kaupan päälle mä lupaan opetella paremmaksi hedelmänveistäjäksi. Mä loukkaan myös, et saa jo maistaakaan. Okei. Mä maistan. Sä oot pahasti myöhässä. Mun on pakko tehdä merkintä tenttiraporttiin. Sen kun teet. Tuu sisään, ole hyvä. Mä suoritan tässä samalla työhön liittyvää potilastenttiä. Toivottavasti sopii. Ihan sama. Kerro, mikäs sua vaivaa? Kuumetta on pitänyt. Kuumetta on pitänyt? Et sä voi kesken kaiken. Ja sit keyskä vaivannut. Tää on varmaan keuhkoputken tulehdus. Tuskin kuitenkaan keuhkokuume. Niin sä epäilet, että sulla on keuhkokuume? Ei, kun mä sanon, että tuskin on keuhkokuume. Anteeksi. Kertoisit sä uudestaan, mitkä ne sun oireet oli? Näin, ole hyvä. Kiitos. Oli ilo tutustua. Yhteistyössä näitä tehdään asiakkaiden kanssa. Kiitos sullekin. Ehkä palataan joskus. Nähdään sitä aamulla. Mä tuon auttaa sua puvun kanssa. Tällaistakö asetelmassa toimit? Joo, mutta on voi heittää roskiin. Ei ne pysty mitään toimittamaan huomiseen mennessä. Mulla on eräs kukkakauppias ystävä ja se lupas toimittaa kaikki hääkukat huomiseksi, jos sä vain niin haluat. Kiitos. Mä kyllä naisena ymmärrän, miten tärkeää häiden onnistuminen on. Helena! Voisitko sä olla mun kaasu? Ota näitä 10 päivässä 2 päivän ajan. Niin laitella tarkoittaa varmaan, että 2 päivässä ja 10 päivän ajan. Joo. Onneksi tällaiset kirjoitusvirheet huomataan yleensä viimeistään apteekissa. Varaathan jälkitarkastusajan heti kuurin loputtua ja muista, että tänne on edelleen ihan turvallista tulla. Ole hyvä. Kiitti. Sähän olit ihan amatööri. Potilas diagnosoi itse itsensä paremmin ja susta on tulossa tämän osaston ylilääkäri. Mikä saattaa kyllä jäädä haaveeksi, jos et sä selviydy edes yleislääkärin hommista. Hei, hei, hei! Mikä sulla on? Valtteri raiskas mut.
Alkoi se bestmania jännittää? No korkeintaan sun puolestasi. Mietityttää, että mitenköhän yllätyksiä se Isabella sulle vielä järjestää. Hei, kiitos teille kaikille. Tästä tulee ihana päivä.